Mitähän selität? Ootin vittu, että pääsin propuunta etukautta, mutta vittu saatana paskaa saatana meidän vittu varmaan, kun poistin hirmistä saatana Nakerin paska imi mun apitun tissi. Mitä? Voitteko nyt tappaa toisen, niin päästä pelaamaan? No vittu, kun mä löytän sen ton peren jostain. Tu pere, se on joku vittu kynä pyörii täällä. Mm. Noni, mä hukkasin sen taas, katsotaan. Mene, sä oot elää takaa. Roskiksesta. Se on vittu sun, pyörii sun takanas. Voi vittu. Yritä. Osu siihen. Mä paikoin lammu. Koden se on. Ei vittu. Joukka, sulla on vittu ebin piilopaikka. Onks se joku ihan mahoton taas? Voi vittu jäkät, ei mitään vittu pusimeininkiä nyt. Joo, mä sanoin, että on ihan vittu näkyvällä pestolla. Ei mitä? Mitä? Thunder on joku mällipaperi, ihan varmaan. Siis se on niinku runkannut itsensä päälle, se on niinku naamioitunut silleen. Tää on kattu. Missä? Okay. Mitä? Vittu miljoona pillua pyrii sen ympärillä, mä oon mitkä ei saa. Mukaan! Oh, Nika, please! Mitä vittua? Hei, tossa! Vitu puhe! Ai. Joka vitu viikko! Vitu hiiri! Kiinni jäit! Vitu tippi hiikälle! Toista on vitu tää röpö hiiri! Hei, tossa! Tuossa se juoksee, saadaan! Otsi kiinni! Vetää nopeammin kuin me! Niin se meni. Aha. Ai kaveri. Tuossa. Tosi fitit voitit. Meni joku näyttö täällä muuten pitkin. Minne meni näyttö? Mä tiedän kuka se on. Se on muuten ehto. Shh. Mikähän se meni? Se varmaan kattoo mä jostain ikkunan takaa. They see me rolling. They see me. Mitäkö oikeesti kissa tykkää steippiharjasta? Sinne sanoi, että se tykkää siitä, lähtee ylimääräiset karvat. Meikäläisellä kissalla on jäänyt tota niin, Jeesus-steppi jalkapohja, niin vittu se on myös saa orgasmi. Lilja voisi tulla kans messiin, jos sinun on gemori. Se on no, isää. Täällä se on pelaa. Jumala auta joku. Aivan vitu pihalla oikeesti. Eetu, nyt turpa kiinni saatana. Jatka vaan annapa tissaa minua. Kuka sua ei tissais? Kyllä mun Anni, joka mun puolella. Äijällä on nyt kyllä voittokohti käynnissä. Hello. Hello. Jee. Vittu Sirri. No, sorry mä tulin jo. Oh god! What the fuck? Yes, liikuu! Mitä tapahtuu? Joo, ei kerro mitään. Mä en sano mitään ihan vaan niinku. Mikä toi bugi oli? What happened? Siinä vittu se on väärinpäin siinä, se on poi. Mikä siellä kehrää? Kissa. Mitä vittua? Heitä se kissa nyt seinää. Kulua grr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 
Vastaan ikäinen. Ei, kun mä oon 22. Mä oon 91. Niin. God damn it. Mä oon se kisakirjampi malli. Mutta kisakin. Mutta ei vittu runkkarit. Duustesta vittuu. Mä eikö käy vessassa tossa niin hetki. No niin, randomi. Koska hyvä. Noin. Mikä tuli? Oi vittu! Sieltä se tuli. Ei! Ei! Ei liiku! Vittu! Hyppi viimeistä päivää! Elä tyhjelä! Vittu! Juokse! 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 Ei! Pano se vittu osukkaa! Aasetta, mulla on haulikon käytössä. Sotilas pastori ja sun perässä repäne. Eipä sulla on pommi käytössä. Sotilas pastori ja sun perässä vittu. Kuka jahtaa ja ketään? Katsotaan se. Kuka jahtaa ja ketään? Aiii!
toinen meni. Toni. Se on niin hävittää. Mitä? Silja, why, why? Mitä? Ei, taas se puhuu sen pyyssä kanssa siellä. Taas kun sä poitat jokkeen. Ei. Mä nylkytin yhdestä sun naama, et sä sitä petää. Vittua. Hei, ihmiset saa vähän väärän käsityksen. Niin, no en mä tiedä, parempi näin. Kerran nylkytetty jokeen omistuksessa. Jokke merkkas. Mä merkkasin sun naamas jo. Oh. Kiva. Who's your daddy? Jokke is your daddy. I'm your daddy. Sugar daddy. Leviosa. No, niin levota kyllä. Niko please. Niko please. Ossa. Ossa ei. Ei vaan. Missä? Mitä? Hirveä huuto. Fuck. Mitä? Lopetakaa se! Ei! Mitä? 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 Oi vittu, meni vittu! Hei, miten tää liikkuu? Ei se liikkuu enää mitenkään, kun sä kuolit jo. Tässä on mitään järkeä. No ei, niinku sä kuolit jo. Mitä? Ai niin, nyt koitapa liikkua sitten. Joo. No mä oon tää liikkuu, mutta kun en mä liiku. Mitä? Naisten logiikka, indeed. Rämppäile F3, tässä on kerran niin hyvä. Ei tuo, ei mitään muuta kato, kun meikäläisellä ottamia linkkejä siellä, mitä mä oon laitellut. Mä katson näitä sun antamia rettupelinkkejä, nää on aika hyviä kyllä. Noo, niinpä. Aattelen, mä ite esiinny vittu pääosassa, saatana. Oi, nyt lähti jokkeita liivit pois. Ikea Chutbullar fucks a girl. What? Lilja, haloo, missä sä oot? Mitä? Kyllä mä täällä vielä oon. Ootko? Miks sä oot hiljaa? Miks sä puhuu meille? Puhu meille pervoa. Ei mit, puhu meille vaan. Lili on sellainen, kuka ei levä minua. Kyllä sä et oo liilleen, että se on vittu puhuu. Se on niin piilopervo muija, ettei mitään järkeä. Niin pissi. No oha, se ehdottelee mulle joka päivä jotain. Tietää. Darraisin mausten kanssa, hei. Mä otan ihan iisisti tänään, ei oo huomenna krapula, ehkä. Hippa. Huomioi niin, oksen asia. Hei, joku tulee sille, joku tosi semmonen niinku, tiiätsä, jännittää kauheesti, että tulee tärisevin käsin kameran kanssa. Voidaanko ottaa yhteiskuva? Sitten mä sanoin, joo, otetaan. Sitten Instagramiin joku kuva. Oksennus lentää, oho. Tän takia äiti päästi. Senen perusjutilakuva, mikä sillä sinne yhdessä. Joo, tän takia äiti päästi minut Tampereen. Saa Eetu kanssa kuva. Mä oon estänyt Dome. Oritomi. Oi, se on kiva estää kaikkea. Mä oonkin miettinyt, että kuka tää DMZ on, kun sä oot olleet estettynä. Missä on bileet? Kaikki sylöks. Liljassa on bileet. Mitä? Mitä? Missä Liljan kolossa on bileet? Mitä? Ei. Se oli vähän ei, hitto! Tome! Apuna toisille! Kuka ei saa! Mitä vittua?